Morjesta vaan kaikille. Älkää nyt välittäkö sotkuista. Se on semmonen video aika, että se Tubi-esittelyvideo. Mä oon joskus tehnyt vitsiä. Ja muistakaa laittaa kanavan tilauksia, jos haluatte nähdä lisää jotain esittelyvideoita. Ja laittakaa kommentteihin, jos te haluatte, että mä esittelen jotain hommia. Nyt siis aloitetaan. Tässä on toinen näyttö. Toimii tää vanhaa, mutta ei väliä. Ei kiinnosta laatu. Toimii. Maisummerkarin pyörintä toimii näyttö. Ja siis tämähän on niinkö VGAn veljen piuhalla kiinni. Oliko se nyt AVG vai mikä? Ja se menee tonne koneeseen HDMI:llä. Sitten on itse tietokone vähän vanhaa, mutta toimii. Hyvä on, johdot on huonot tuolla ja tuonne menee nettipiuha tuonne taakse. Pelituoli Black Stormin pikkusen ottanut damakea tuolta vähän revennyt ja sitten on piuha JBL langattomat kuulokkeet ja Black Storm Scout mikki huonossa paikassa, sen takia sitä risee pöydällä ja pelipöytä kun tämä ja mukiitelinen pelipöytä, kun tää on kallis, tää on tehty erikoisesta materiaalista. Vanhaa eilläkään välittäkö pölystä, joo tiedän. Pölyinen johdot on huonosti, ledejä on ja kaikkia jamon kaiuttimet tämmöllä langattomalla. Tästä saa sammutettua kaikkea. Toinen, tuosta on saanut niitä maakea. Tuosta ne toimii hyvin ja basso siis ihan älytön, se voisi sanoa. Älkää välittäkö nuosta, mutta suppariksi luokitellaan oikeastaan. Ja sitten joo, älkää välittäkö. Mä tiedän, mä joskus yritän saada paremmaksi ja näyttää joku sun Odyssey tai joku semmonen. Mä pelaan Maisummerkaria joo. Niin tämmönen. Mä en tiedä näkyykö sitä kunnolla. Joo. Mä oliko sotkunen huono, mutta älkää välittäkö. Ja nuo oli mun vanhat kaiuttimet, nämä tiedätte varmaan. Joku Twitchissä joskus näytti. Pölyiset ja tämmönen joku GMC Gaming halapa, tämmönen hiirimatto kärkkäiseltä. Hyvää on, suosittelen. Näistä saa valita sitten noille värit, noille, mutta tuolla on yksi vanha, mutta tää ei nyt jostain sitä toimi, että tuolla on tuo Rainbow-moodi päällä, tästä on mun batteri lopussa. Sitten tämmönen hiiri. Hyvä on, langaton ja semmoista ja hyvä on. Ja tämmönen Black Stormi langaton mekaaninen näppäimistö. Ja on caps lock, menee päälle, tosta nyt on päällä ja nyt on pois. Semmonen esittelyvideo tällä kertaa. Pistäkää tykkäys videolle. Se on moro.